On rakastanut kerran, sä tunne vamman. Sitä luulee itsensä tuntevansa. En tajunnut valakavani tuntemasta ja kuulemasta avuhuutooni. Heikko sydän ja 2 vasenta jalkaa. Huono iho, eikä osaa ranskaa. Ja välillä mun maailma on sulta kiinni. Pidätkö musta silti? Enää en oo kauniille lauluille kuuro. Veronica Maggio laulo suru pois multa osittain, mut miksi hän jäi? Onnet on raunio sisältä päin. Onnistumisia seuraa epäonnisen, onko aika pommissi? Tikittävä aika kun epäonni lyö. Kuma et on tullut tänne asti selvittyä. Hei, takki auki, täältä tulee hauki, joka suu